Tervetuloa Ammermalaisia ja pikkuveli. Sano moi. Moi. Joo. Joo. Eli nyt ihan tulee joku päivä videoi. Niin nyt mä oon rampaka. Eli mä oon mun ukkien luona. Mä sain ukin osuuppa rampaan. Niin musta en tiedä, että mulla on. Me ollaan 3 täällä aika hempi. Tän äsken aloitettiin, mutta tänä päivänä aina videolla. Ai tuota. Mä väntän. En vaikka se voi tehdä polvia. Tuo poppitoppe. Tuolla. Pikkuveli. Teppu. Teppu. Ei hammas melkein, mutta. No toi on mulla. Nyt mä haluun. No joku kuitenkin. Huomenna tulee 11 videota. Nimittäin meidän ukin ärestä. Ja äretä voltteja. Näkyykö se voltit? Näkyykö ne voltit? Hyvä. Otitko siitä videon? Älä sä tekee sitä koko ajan. Anna lähelle. Mutta mä voisin panostaa tuon nimen. Sola.